open, bodies open, yes, yes. Oh yeah, fucking magic. Jännitys tiivistyy! Mikä mun pitää raaputtaa? Kaikki vaan! Toi. Kaikki! Kaikki vaan! Skydä vaan epikellä, skydä vaan epikellä, mutta olisiko 550 000? Älä nyt! Oh, YouTube! Vi filmaan! Mistä mä sit raaputan? Raaputa! Kaikki vaan! On bara kymppa! Seuraava. Ja se, voidaan. Pitääkö se olla isompi? No, siin tuli. Eikö tää on? Ei, kun ei oo, kun se on 13. Joo, ei. Eikö? Ei, se on... Mitäs ne molemmat? Siis pitääkö olla yhteisluku, mikä on isompi? Ai, yhteisluku. No toihan on vittu, toihan on 19. Eikö tää on? Siin on... Eiku joo. Niin on. Onko? Mitä sä voitit? 200! Mitton on shutton on 17.9. Tää on sentään teitä. Ja lisää viinaa. Hei, get over it! No vittu sä! Get over it! Ei, onni aiko! Tää on melkein mun kuukausi palkka. Niin et, hyvää joulua! Spennande! Ja got you! Oh my god! What is it? What is it? Oh, du kan lägga shit! Oj. Oh, shit man! You're a candy camera. Vitun candy camera, joo. Den är så där rakt. Movinda all. Vaike. Movinda all. Goodbye. Toinen S-arpa, voi vittu! 200 euroa! 200 000 euroa! 200 000 euroa! Mono! Mä näkyy ne römpän. Tube Master! Mikä vittu se on? Mikä se on? Ei vittu, jes. Mä tiedän, se on tällainen puristin. Ja vittu jes. Ei, tre saks! Puu saksi! Vittu, det känns bra!
Mitä vittaa? Tässä on ihan vitusti teippiä, mitä? Tonttu sanoo lahkeriin pakkaamaan sen. Oo! Oo! Ping pong! Ping pong! Yeah! Yeah! Oh! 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 Se on se iso! Ja hittää mä kunnon tuon här. Joo. Tämä on brekku på handen. Kaikki haaveilee S-arpa. Mä en störtä S-arpa. Enkä R-alle ottaa S-arpa. Ne julkalennää, ne julkalennää. Espina. Ne Luisa tuut julkalennää. Hölles bild. Hölles bild. Hölles I'm dreaming of a black Christmas. Out. Hey, sluta. Vi pratar svenska här. Kan du svenska? Ja. Jag vill ha något bra. Något gott. Shallow man! Tack vare alla. Shallow man! Yes, yes, yes. Nu har jag något mackare. Mulla är korkkiin siihen pulloon. Ai tossa. Sheriff! We're celebrating Adam's going away to Australia. Mate. He's gonna be a mate. She. Excuse me. So that's a she. No, I just said he. But maybe after Australia, he will be a she. Who knows? Who knows? Who knows? Maybe this hair grows longer, you know? It's an afro now. Maybe it's sexy and smooth after Australia. After all the surf waves. Surfing, and partying, and all the sexy clothes you're gonna get, you know? And all the women, that's what's up. No women. He's gonna turn gay, that's what's up. I know. Men, I love men. Yeah, yeah, he loves men. And you know, he's gonna enjoy it. Koala bears, kangaroos, and also the fucking, how do you say, the throwing things. Boomerang. Boomerangs. Even though he's gonna come back like a boomerang, I know this is cliche, but he's gonna learn how to throw one as well, and then he will come back and beat every motherfucker in Finland with a boomerang, you know? That's what's up.